Mä oon Satu Mäntyniemi Kauhajoelta, 31-vuotias ja on valmistunut marraskuussa parturikampaajaksi. Mä oon Teresa Koivisto Kurikasta, 33-vuotias ja valmistuin kans parturikampaajaksi marraskuussa. Me työllistyttiin hyvin pian sen jälkeen, kun me valmistuttiin ja kaikki lähti tosi hienosti käyntiin. Mutta kuitenkin toisen esimiehen käytös niin kun rupesi olemaan semmoista syrjivää meitä kohtaan. Ja kaikkien loppusumma oli se, että meidät irtisanottiin sen takia, kun me ei sovittu heidän liikkeensä imakoon. Ja siinä tuli selkeästi tämä meidän etninen tausta niin kuin syyksi. Ja tämän jälkeen me tietenkin haluttiin viedä asiaa eteenpäin, kerta me tunnettiin se, että meitä on kohdeltu väärin. Jonka jälkeen me soiteltiin aika monia puheluita, ennen kuin me saatiin tavallaan se oikea taho niin sanotusti kiinni. Ja sitten lähti tämmöinen työsuojeluviranomainen selvittämään meidän asiaa ja kuuli meitä ja työnantajaa ja sillä perusteella totesi, että asiassa on syrjintä. Ja sen jälkeen me vietiin asiaa yhdenvertaisuusvaltuutetulle ja nyt he on laittanut aville pyyntöä, että avi valmistelee nyt tutkintapyyntöä poliiseille. Vain harva vie näitä tapauksia eteenpäin. Mikä tässä asiassa on kaikista vaarallisinta on se, että he ovat jo tottuneet niin paljon tähän syrjintään, että he eivät viitsi enää edes välittää. Olen nähnyt työni kautta sen valtavan hinnan, jota syrjäytymisestä inhimillisesti maksetaan. Tiedätkö, että romani nuori voi joutua miettimään ammattivalintaa miettiessään siihen, että kohtaako hän tässä tietyssä ammatissa syrjintää vai ei? On tärkeää, että myös yhteiskunta huomioi ja luo tasaveroiset mahdollisuudet tähän yhteiskunnalliseen vaikuttamiseen ja osallisuuden edellytyksiin. Siihen, että nähdäänkö romani myös yhteiskuntaa vahvistavana osana. Vahvistavana osana juuri sitä yhteisöä, jossa hän milloinkin elää.